Silloin Herra vastasi Jobille tulis päästä ja sanoi: kuka olet sinä, joka taitamattomilla puheilla imennät minun aivoitukseni? Pyötän upeesi kun mies, minä kysyn sinulta, opeta sinä minua. Missä olit silloin, kun minä maan perustin? Ilmoita se, jos ymmärryksesi riittää. Kuka on määrännyt sen mitat? Tottapa sen tiedät, tahi kuka on vetänyt mittanuoran sen ylitse? Mihin upotettiin sen perustukset? Tahi kuka laski sen kulmakiven? Kun aamutähdet kaikki iloitsivat ja kaikki Jumalan